Jarkko Rantala, oot seurannut kisoja paikan päällä täällä läpi turnausviikon. Miltä ne pelit on täällä näyttänyt? No onhan se pelitaso tietenkin vaihtelee aika paljon ja erilaista. Tässä on yrittänyt katsoa paljon muitakin pelejä kuin pelkästään Suomen, mutta kyllä mä oon ilokseni nähnyt monessa joukkueessa hyviä yksittäisiä pelaajia ja jotkut joukkueet on myös pystynyt esittämään ihan niin kuin itselle positiivistakin peliä. Mutta iso huomio on sellainen, että teemat, joita ollaan tuossa nyt paljon puhuttu kotimaassa, tilankäytöt ja muut, niin kyllä se vaan täällä näyttäytyy. Ne joukkueet, jotka osaa sen tehdä ja yksilöt, jotka pystyy käyttämään tilaa, niin ne on hyvin pelissä. No miten, kun olet itsekin aikanaan ollut Suomen alle 19-vuotiaiden poikien maajoukkojen päävalmentaja, niin siitä on kuitenkin jokunen vuosi mennyt, niin minkälaista kehitystä on sun mielestä sitten niistä ajoista tapahtunut? No yleinen pelin kehittyminen, että kyllä vaan 19-vuotiaat pojat on taas vähän nopeampia, vähän fyysisempiä, mitä on ollut ehkä aikaisemmin, ja useammasta maasta löytyy sitten niitä pelaajia, jotka pystyy yksittäin hyvin pelaamaan tilanteita, mutta mä näen, että me vielä niin kuin Suomen kanssa, ja nyt Tsekki on näissäkin kisoissa alkanut osoittaa myös sellaista vahvaa heräämistä joukkuepelaamisessa, että hyviä yksilöitä saatu puhaltaa samaa hiileen. Ja yllättäen Ruotsilla on ollut siinä vähän haasteita, mutta kovaa mennään tuolla kaukalossa kyllä monen maan osalta. No entä sitten, jos ajatetaan ylipäätänsä tapahtumaa ja turnausjärjestelyitä, niin minkälainen kuva niistä on jäänyt? No kyllähän tämä pieniä haasteita antaa, kun tullaan tietysti maahan, missä ei ole kulttuuria, perinteitä. Täällä ei tiedetä, mitä salibändi on, tai kentän tekijät eivät tiedä oikein, minkä takia ne näitä mattoja levittelee tuohon, niin on meillä haasteita ollut, ettei kaikki on mennyt ihan putkeen. Ymmärrä senkin, että lajia halutaan levittää ja tuoda uusiin maihin sitä, mutta vähän mietityttää välillä, että pitäisikö ne MM-kisat kuitenkin järjestää siellä, missä puitteet on oikeasti hyvät. Hallit sinänsä on hyvät ja ihmiset on ystävällisiä ja näin, mutta lähinnä se kulttuurin puute näkyy joissakin asioissa.